Moikka! Viime jaksossa jäätiin todella jännittävään kohtaan. Mä olin lähdössä mun mummon kanssa matkalle, mutta ongelmaksi koitui se, että mullahan ei ollut rahaa sinne matkalle, mutta sitten mummo jostain kaivoikin rahasalkun ja siellä oli rahaa. Ja nyt päästään sitten sinne matkalle. Jos tykkäät näistä, laita ihmeessä tykkää, se tilaa kanava. Mummo, mulla ei ole varaa sinne etelän matkaa. Mulla on! Mummo, mitä sä touhuut? Mikä toi on? Olen säästänyt nuoruudesta saakka. Toisin kuin mä. Olin viisas. Olet edelleen. Eihän sä nyt oo siitä muuttunut. Hei, varaan matka! Ihana juttu, sen teen. Eikä, nyt me päästään vihdoin mummon kanssa matkalle. Mummo! Mummo! Hei, missä sä... Mummo! Se vessa taas! Oletko valmis? Olen! Älä ole kärsimätön! Minulla ei ole kiire! Ei varmaan. No ei, mutta lentäjällä varmaan on. Missä se taksi oikein viipyy? Me soitettiin se jo 3 tuntia sitten. Hei, tuots tulaa. Paljon maksaa? Mummos rahat! Mitä? Mitä sä sanot? Mummo, mua epäilyttää tää. Hei, tää on niinku... Poika tekee työtään. Niin just. Okei. No kai se sitten on luotettava. Okei. Tossa on rahat. Cool. Mennään kyytiin sitten. Omituinen tyyppi. Osaaks tässä ajaa? Se on tossa. Okei. Nää ei näköjään valita mistään. Edes näistä autoista. Mummo, hei, mennään. Hän ansaitsee tipin. Mitä? Ei voi olla totta. Mun mummo on aivan liian avokätinen. Ei mulla ei saa niitä rahoja. Ai niin, mummolla on. Oi hyvä luoja. Ehkä toi oli ihan hyvä veto. Kuuli, Granny. On joo. Ihana nuori herra. Joo, oli joo. Mummo, hei. Hyvä, että ollaan hengissä. Mitä? Ei mitään. Jätetään tää. Tässä on tää laukkujen jättöpaikka. Heitä vaan tonne noin rohkeasti. Noni. Okei, sä voit mennä, mummo. Mitä? Kädet ilmaan! Häh? Miks? Eihän tossa sanota missään. Ettei oo aseita! Häh? Mä ei siinä missään sanota. No ei oo. Hyvä! Ei hassummat näkymät. Ei oo. Ulkona. Joo. Joo, siellä on ihanan näköinen auringonpaiste. Auringonlasku. Niin on. Ihana lähtee. Olemme lähdössä. Perämies ajaa. Ihana, että viihdytät meitä. Se on tärkein tehtäväni heti ton kuulutuksen jälkeen. Joo, just. Mene toilettiin. Mene vaan, mummo. Kyllä mä pärjään täällä. Ota ihan aikaa vaan, rauhassa. Hyvät naiset ja herrat, olemme lähdössä irti tällä koneella jättäen. Iltinen erittäin hyvä saa näin helvasti eteenpäin. Meidän herrattelu oikein itseä jättää. Ja kenäpä tappee ilos ikkinässä, sillä on hienon näköinen auringonlasku. Hyvä jättää. Tosta ei tajunnut oikeesti kukaan muu kuin perämies itse jotain. Hei, vie mut ohjaamoon! Taas sinä! Mistä toi taas tuli tänne? Enkä vie!
Mä jätin sen sinne kouluun. Mistä se taas tuli tänne näin? Vietä! Ei sinne voi mennä. Eikö toi Ipana taju yhtään mitään? Missä se vanhemmat on? Mummo! Vie ohjaamo. No, vietkäs kun oot nuoria vetreä. Oikee kiltti poika. Hän tarvii apua. Autatkos? Niin, vetrelol. Paina nappeja. Ehä. Ei varmaan paina. Ties mitä käy. Tuo kapteeni josta paitsi vessassa tällä hetkellä. Ja se perämieskin. Sä oot hirviö. Paina niitä. Ei voi olla totta. Ei jos mummo näkis tän. Se ei antoi sitten tapahtuu. Mut mä annoin. Mummo. Niin lapsi. Mennään. Tänne. Onko hätä? Ei, on. Meidän pitää lähteä tästä näin. Mennään. Mummo valmiina. Apua. Tuleeks mummo peräs? Mummo tulee tuolta. Mulla ei ollut mitään muut vaihtoehto. Se Ipana ei antanut mulle mitään muut vaihtoehto. Sen takia me ei päästy etelään. Mä joudun jäädä... Ei voi olla totta. Mä joudun jäädä mummon kanssa Brookhavenin hotelliin. Ei meillä ole mitään muut vaihtoehtoa. Voi mummon parka. Housut tippuu. Mummo, pidä kiinni niistä. En mä voi. Mun kädet on ilmassa. Varo mummo. Mikä siellä oli? Siellä oli pikkupoika. Se teki kaikenlaista. Höpö höpö. Älä nytten. Mummo hei ihan oikeesti. Huone kahdelle. Joo, kiitos. Tämä on Brookhaven. Niin on. Ei tässä näin pitänyt käydä. Voi mummo parka. Hyvää yötä mummo. Se nukahtikin. Ei mikään ihme, aika rankka päivä. Pitäis varmaan itekin alkaa nukkumaan. Häh? Mitä tuolla? Tässä kaupungissa ei saa olla missään rauhassa. Edes hotellissa. Varmaan joku laitapuolen kulkija. Mitä se oikein haluu? Anteeksi, mitä? Hei, party time! Tää juhla-aika, hei! Hei, hei, hei! Hei! Lähetkö bilettää? En voi. Kuka tää edes on? Wow, wow, wow! Upeata eläytymistä. No, toisaalta mummo on nukkumas. Mitä mä oon tekemässä? Toisaalta... Wow! Vedä pankaltti! Vedä säkin! Vedä! Ojeje! Farkkuhan me antaa periksi! Kato tätä! Ei vitsi! Kato tänne vedän näin! Kato pyörin! Ei mun pää on ihan sekasin! Hei! Ei voi olla totta mummo! Mitä sä täällä? Kuka toi jo? Kuka toi on tuolla ikkunan takana? Mun mummo. Odota. Mä voin selittää. Aijaa. Voi elämä. Hei mummo. Hyvä mummo. Vedä täysillä. Kyllä mä vedän täysillä. Oh jee. Mä olin viimeks lavatansseissa, on niin hauskaa. Ai hanaa. On. En muista milloin on viimeks nähnyt näin paljon valoja. Hän lähti. Eikä. Mihin se meni? Kuka? Ei mitä. Mummolla tuskin on ollut näin hauskaa. En mä usko, että pitkä aika. Se on hyvä se.
Okei, tää on se hetki, kun pitää varmaan pyytää putkimies paikalle. Tässä ei voi enää käydä. Kiitos mummo ihanasta lomasta. Oli ihan huippuhauskaa. Samoin sinulle, lapsi. Oli kyllä ihana loma, eiks ollukki? Kannattaa aina lähteä oikeesti vaan lähemmäs. Joo, se oli sellainen. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja tämän roolipelin. Ja mulle saa heittää ehdotuksia vaikka pelien suhteen tai roolipeliaiheiden suhteen. Teen näitä mielelläni aina, jotenka kaikki otetaan vastaan. Nyt ei muuta kuin kiitos ja moi moi.